Moi Dmitri. ये मेरा फ्रेंड है दिमित्री। अभी हम जा रहे हैं खाना खाने और ये यूक्रेन का है और ये भी इधर स्टडी करता है, फिनिश सीख रहा है अभी। अब ये हम अभी स्कूल में हैं तो हम इस फिनलैंड का जो प्रेसिडेंट है ना वो हमें स्कूल में मिलने आया है सब स्टूडेंट को, और हमें उन्होंने 20 मिनट दिए हैं का अपने 20 मिनट उससे क्वेश्चन करने हैं, कुछ भी उससे पूछ सकते हैं, कोई भी आप कर सकते हैं, तो बिला झिझक पूछें उससे। अभी हम उधर जा रहे हैं, सोच के आएंगे उसको क्या क्या पूछना है। उसको हमने पहला क्वेश्चन ये करना है कि प्लीज़ नवाज शरीफ को जो है ना वो तुम इधर ले आओ, वो खुद पाकिस्तान चले जाओ, उसके हालात चेंज हो जाएंगे, ठीक है। Mai. ये कभी पाकिस्तान में ऐसे हो सकता है प्रेसिडेंट जो है ना वो आपको मिलने आए, एक स्टूडेंट को मिलने आए और उनसे बातें करे और स्टूडेंट उसको सवाल जवाब करे। जितनी क्लासें हैं इधर, ये सारे स्टूडेंट इधर आ रहे हैं और हम इसका भी इधर वेट करेंगे। वो पूरे टाइम पे आएगा, ये भी नहीं होगा कि वो जो हमें टाइम बताया गया है ना तो इस टाइम पे वो इन होगा इसके अंदर, तो उसी टाइम पे होगा वो। और वो 20 मिनट रहेगा तो 20 मिनट ही रहेगा, वो ज़्यादा देर भी नहीं इधर रहेगा। Mä vähän luulen, että meidän presidenttiehdokaskin noudattaa sitä 15 minuutin sääntöä, niin aivan kohta hän on täällä, jos hetken vielä jaksamme odottaa. Kiitoksia. Ja muistutan niistä kännyköistä, pannaan äänet pois ja kohta päästään aloittamaan. Kiva, kun tulitte paikalle. Pekan kanssa, mutta tiedän, että teillä on kiirettä eteenpäin, että jos on yksi lyhyt kysymys, niin sille kyllä on varmaankin vielä aikaa. Meillä on täällä, nyt toimii, ihanaa, näin on hyvä tekniikan kanssa. Meillä on täällä muutamia loppukevennyskysymyksiä ja mä veikkaan, että ehditään ottaa muutama, jos arvon Pekka Haavisto pitää vastaukset todella tiiviinä. Ota Matti ensimmäinen. Okei, ensimmäinen kevennyskysymys on: millainen on mielestäsi hyvä kädenpuristus? No niin, tää toimii. Mä oon oppinut itse asiassa alun perin mun italialaisilta kavereilta, varmaan kun suomalaisten ei tervehtiessä puristu kättä, mutta mun italialaiset kaverit niin aina niin kuin tavatessa ja lähtiessä aina puristi kättä, mutta se ei ole semmoista suomalaista veivaamista, vaan se on semmoinen aika nopea ystävällinen kädenpuristus. Mä tykkään sellaisesta, mutta tiedän, että jotkut suomalaiset tykkää semmoista reilusta kädenpuristuksesta, että puristetaan oikein kunnolla, mutta ei saa puristaa liikaa, vaikka puristaa. Kuka olisi mielestänne paras presidenttiehdokas, jos ette saa vastata itseänne? No, mehän tullaan toimeen keskenämme, niin kuin olette ehkä nähnytkin aika hyvin, ja muistassa aikaisemmissa vaaleissa, niin koetaan pitää vähän huolta, että jos on vähän hilsettä olkapäällä, niin koittaa vähän ravistella sitä, ja
Mä muistan, Timo Soinilla oli joskus todella kuraset kengät, jolla se oli myös TV-studio, niin ruvettiin vähän putsaamaan Soinin kenkiä ja näin poispäin niin urakalla. Että siinä tulee, vaalikampanjansa alkaa niin kuin nähdä siilimielisen puolella. Minä voi vastata se. Se yrittää aina vastata mun puolesta, anna mä vastaan. Itse asiassa minä pidän huolta hänestä aika paljon. Sillä lailla, että ne vaatteet on aina hyvin ja tukkavat hyvin, koska se ei tiedä, hän aamulla herättäessä, hänen mielestä se tukka on hyvä, mutta se on semmoinen pöllön näköisen. Mä en pidä huolta siitä, että se on ihan hyvä näköinen, mutta kyllähän voi. Niin huomaat, meillä on kotona huoltojoukot, mutta tässä kysyttiin vielä niin terveydestä, niin on tärkeää, että on jonkin verran vapaata aikaa, voi katsoa jotain leffaa tai tehdä jotain, joka vie niin pois siitä päivän ajatuksista. Ja sitten toinen on se, että esimerkiksi talvella mä oon käynyt hiihtämässä iltaisin ja nyt on ollut niin hyvät kelit, on ehkä ollut vähän kalsaa, kun on ollut -20, mutta mä oon käynyt hiihtämässä ja vähän semmoista yöhiihtoa, kun tuolla luvut alkaa olla tyhjät silloin illalla, niin No niin, hyvää päivää kaikille ja lämpimästi tervetuloa Pekka ja Antoni. Tervetuloa. Me tehtiin sinun kaupalla tuossa, niin sovittiin, että saa sinutella. Olette tulleet STEP-koulutukseen Järvenpään kampukselle ja mä ihan muutaman sanan kerron. Päästään sitten opiskelijat ääneen sen jälkeen. STEP-koulutus toimii usealla paikkakunnalla eri puolilla Suomea. Meillä on paikkakuntia tai noita toimipaikkoja, kampuksia Helsingistä, Kaustiseen ja Porista, Ruokolahdelle ja kaikkea siltä väliltä. Meillä on ammatillista koulutusta sosiaali- ja terveydenhoitoalalla, kasvatus- ja ohjausalalla, hius- ja kauneudenhoitoalalla, sitten on muun muassa johtamisen tutkintoja, seurakunta-autospalvelualaa ja muuta. Sitten meillä on paljon monikulttuurista koulutusta, aikuisten perusopetusta, kotoutumiskoulutusta. Meidän opiskelijoista vajaa 40% on muun kuin suomenkielisiä. Näin. Sitten mä annan mikrofonin opiskelijoille. Ole hyvä. Ja ennen sitä vielä, koska teille tulee jännittäviä kysymyksiä, niin jos on pelkkä stressi. Kiitos. Pari viikon päästä tarvitsee myös sitä ja Antonilla myös ongelmia. Alkaa jännittää, niin siitä vaan. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos ja hienoa olla täällä ja kiva, että näin paljon ihmisiä on paikalla. Me tultiin tuosta juuri Tampereelta, jossa meillä oli eilen iltatilaisuus ja isolla kampanjabussilla ollaan liikkeellä. Tuossa vähän vekslattiin pihalla. Hienoa olla täällä ja valmiina kysymyksiin. Kiva, kun teitä on paljon paikalla. Yes, tervetuloa oikein paljon teille molemmille tänne. Mä oon Matilda Pahakorpi, mä opiskelen nuorisoyhteisöohjaajaksi ja oon meidän Järvenpään STEPin opiskelijakunnan hallituksessa sekä STEPin kattohallituksen puheenjohtajana. Ja mä oon yksi näistä kysymyksien kysyjöistä täällä näin. Ja heti ensimmäisenä on tosi simppeli kysymys. Mikä on, Pekka Haavisto, sinun mielestäsi politiikka? Mikä on politiikka? No, politiikkahan on yhteisten asioiden hoitoa, jos verrataan sitten miten niitä eri maissa hoidetaan, niin on diktatuureja ja autoritäärisiä järjestelmiä ja sitten on demokraattinen järjestelmä, joka on Suomessa ja useimmissa Euroopan maissa, joka tarkoittaa sitä, että kansalaiset voi päättää ja valita. Ja siitä tietysti on kysymys nyt myöskin presidentinvaaleissa, että on 9 ehdokasta ja kansalaiset päättää, kuka on Suomen presidentti seuraavan 6 vuoden ajan. Ja siitä käydään nyt kampanjaa ja vaalitaistelua parhaillaan ja tämä vielä on kahden kierroksen vaali, eli ensin valitaan 9
2 eniten ääniä saanutta, jos kumpikaan ei saa yli tai kukaan ei saa yli 50%, tulee toinen kierros. Ja ensimmäinen kierros on nyt 28. päivä tammikuuta ja se toinen mahdollinen on sitten 11. helmikuuta. Siinä on 2 viikon tauko käydä sitten vielä intensiivisempää kampanjaa ehdokkaiden välillä. Sitä on demokratia, että kansalaiset voi itse valita johtonsa. Kiitos. Minä olen Valo Heinonen, tämän Järvenpään kampuksen opiskelijakunnan hallituksen puheenjohtaja. Ja meillä on seuraavana kysymyksenä täällä, että jos teistä tulisi presidentti, niin mitä tehtäisiin Suomessa asuvien hyväksi? No tietysti tehtäisiin kaikki suomalaisten hyväksi. Jos ajattelee, mikä on presidentin tehtävä, niin presidentin tehtävä on ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen. Se on se avaintehtävä. Sitä tehdään yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa, mutta yhtään ulko- ja turvallisuuspolitiikan päätöstä ei voi tehdä ilman tasavallan presidenttiä. Ja sitten presidentti on myöskin arvojohtaja. Ja mitä se arvojohtaja tarkoittaa? Monethan sanoo, että hei, mulla on mun omat arvot, ettei mä tarvitse ketään niitä johtamaan. Mutta se arvojohtaja tietysti käy keskustelua ja voi tehdä näkymättömiä asioita näkyväksi. Mä oon paljon puhuttu vaikkapa nuorten pahoinvoinnista tai henkisen hyvinvoinnin tilanteesta Suomessa ja näin poispäin. Presidentti voi tavata ihmisiä, presidentti voi järjestää pyörän keskusteluja. Presidentti voi näillä tapaamisilla tuoda esiin sellaisia asioita, jotka ei ole ehkä julkisesti niin hyvin näkyvissä. Ja siinä presidentti voi olla arvojohtaja monella tavalla. Ja sitä tietysti tekisi. Mä oon kampanjan yhteydessä käynyt erilaisissa vaikkapa luovin koulutuskeskuksissa. Käytiin Helsingissä, missä erityistarpeita omaavat opiskelijat on opiskelijoina, tai käytiin Kohtaus ry:n tiloissa ensin Vallilassa ja sitten Malmilla, jossa on todella syrjäytyneiden nuorten parissa tehdään työtä. Ja tämmöiset tapaamiset ja keskustelut on arvokkaita myös paitsi itselle, niin tuoda esille se, että tällaistakin työtä tehdään ja tällaisiakin ihmisiä, jotka on tämmöisten vaikeuksien keskellä. Meidän pitäisi yhdessä miettiä, miten näitä voidaan auttaa. Yes. Hei, sä vähän tätä jo äsken avasit, mutta miten sä lähtisit viemään eteenpäin nuorten asioita tässä meidän yhteiskunnassa? Meilläkin on täällä ihan hirveästi nuoria ja tämä on varmasti nuorille sellainen asia, mikä niin kuin kiinnostaa heitä. No mä ajattelen niin, että meidän pitäisi tehdä kaikki nuorten eteen sen takia, että nuorille tämä maa ja maailma jää, ja ajattelen monia asioita, sotia, mitä me voitaisiin tehdä enemmän rauhan eteen maailmassa. Nyt me nähdään Lähi-idässäkin tämmöinen laajeneva konflikti. Mä ajattelen paljon ympäristöä ja ilmastoa, ilmastonmuutosta, luontokatoa, mitä me voitaisiin tehdä enemmän. Silloin kun mä synnyin 1950-luvulla, niin Suomi oli hiilineutraali maa. Et itse asiassa yhden sukupolven aikana on saatu aikaan tämä kaikki paha, mitä on ilmastoasioissa tapahtunut ympäristölle. Et ehkä seuraavan sukupolven aikana saataisiin kaikki tämä korjattua, mutta se pitäisi aloittaa nyt. Ja myöskin presidentin seuraava 6 vuotta on tärkeä periodi tässä. Sitten kun puhutaan nuorten ei vain hyvinvoinnista, vaan ihan pahoinvoinnistakin, niin mä ulkoministerinä järjestin tämmöisiä pyöreän pöydän keskusteluja. Itse asiassa silloin, kun tämä räppäri Einar murhattiin Ruotsissa, niin tavattiin Paleface ja Mikael Gabrielin kanssa, ja mä kysyin, että voisiko tämä tapahtua Suomessa? Voisiko tällaista vakavaa väkivaltaa levitä tänne? Ja molemmat sanoivat, että ei he tiedä, mutta että me voitaisiin tavata ihmisiä, jotka tietää. Eli kokemusasiantuntijoita, ihmisiä, lähiöiden nuoria, maahanmuuttajataustaisia nuoria, jotka tuntee näitä kehityskulkuja, mitä on menossa, ehkä näkee nämä riskit ja uhat toisella tavalla. Me järjestettiin tämmöisiä keskusteluja, 2 kappaletta. Siellä oli asemalapset, siellä oli poliisi, siellä oli nuorisotyöntekijät, mutta siellä oli myöskin kokemusasiantuntijoita, maahanmuuttajataustaisia nuoria, lähiötaustaisia nuoria. Ja meillä oli ihan mielettömän hieno keskustelu näistä niin kuin ongelmien alkusyistä. Ja mä vertaan siihen vaikka eduskuntakeskusteluun, joka on semmoista, että lisää poliiseja, korkeampia tai kireempiä tuomioita. Ne on ne 2 ehdotusta, joita eduskunnassa on. Ja näillä nuorilla oli aivan mieletön määrä ehdotuksia, mitä voitaisiin tehdä nuorten, vaikeimmassa asemassa olevien nuorten tilanteen parantamiseksi. Ja tällaista keskustelua tarvitaan Suomessa enemmän. Yes. Sitten, mihin sun mielestäsi tärkeään asiaan panostaisit ensimmäisenä, jos pääsisit presidentiksi? No kyllä mä oon sanonut, että kun presidenttihän ihan ensimmäiset asiat, kun sä oot valittu Suomen tasavallan presidentiksi, niin sä oot yhteydessä naapurimaihin, eli Ruotsiin ja Viroon, jotka on ne kaikkein läheisimmät, ja siitä alkaa sitten semmoinen tapaamis- tai soittokierros muiden
valtionpäämiesten kanssa ja mä oon sanonut, että mä haluaisin, että valtionpäämiehet tekee enemmän